aika paljon nyt puhutaan siitä, että työelämä on murroksessa ja että kaikki siihen liittyvä on tosi epävarmaa. Ja mustakin tuntuu, että ihmiset on nyt aika paljon määräaikaisissa ja osa-aikaisissa töissä. Ja siksi me päätin tarkistaa Tilastokeskuksen selvityksistä, että onko tämä asia muuttunut 2010-luvulla ja kuinka paljon. Samalla mä halusin nähdä, millaista sellainen uudenlainen työelämä voisi olla, joten mä tutustuin yhden aika suositun tubettajan työpäivään. Tämä ei nyt ole mikään ultimaattinen selvitys tästä aihepiiristä, vaan lähinnä katsaus näihin Suomen tilastoihin. Tässä mä yritän tehdä sen niin läpinäkyvästi kuin mä osaan. Työelämän sanotaan olevan muutoksessa. Julkisuudessa puhutaan muun muassa siitä, että vastentahtoiset osa-aikatyöt yleistyy ja että tulevaisuudessa tehdään töitä, joita ei ole vielä edes olemassa. Menestyneet tubettajat on kai näkyvimpiä esimerkkejä jonkinlaisista uuden työn tekijöistä. Siksi mä halusin seurata, millainen on suositun tubettaja Roni Buckin työpäivä. Mut joo, Roni Buck sanoi, että sen pitää lähteä matkoille Kolumbiaan, niin sä oot mun toinen vaihtoehto. Niinpä. Tää on Sini, eli tubettaja Papana Naama. Sillä on tubessa joku 150 000 tilaajaa ja Instagramissa noin 74 000 seuraajaa. Kai silläkin pärjää. Kun mä jotenkin silleen tiivistän mun työsi, että mä puhun yksin mun huoneessa, puhutaan tosi paljon semmoisista bullshit-jobeista, mitä ei periaatteessa tarvii, niin mä tavallaan lasken mun oman niin kuin tekemisen siihen. Niin onks koskaan miettinyt Suomaa hommaa sen kautta, että sä oot joku niinku uuden työn airut? No en. Mä en tavallaan näkisi itteeni ATM tekemässä mitään muuta, mutta musta tuntuu, että mä oon niinku todella vahingossa päätynyt tähän duuniin. Että jos mä en tekisi tätä duunia, niin mä olisin varmaan sillä joku sossupummi. Mä tunnen tosi vähän muutenkin ihmisiä, jotka on sillä tosi pitkään ollut vaikka jossain vakiduunissa tai elää sellaista normaalia työelämää. Mä en niinku yhtään osaa samaistua just sellaisia vuosilomahommia niinku tällaisia, että mä en ikinä ollut missään oikeassa duunissa. Kun mä etin tämän aihepiirin asiantuntijoita, niin mä törmäsin tällaiseen Tampereen yliopistolla työelämää tutkineeseen tyyppiin kuin Pasi Pyöriä. Se on esimerkiksi ollut kirjoittajana sellaisessa artikkelissa, jonka mukaan tämän epävarman työn osuus ei ole mitenkään merkittävästi muuttunut. Se sanoi mulle tällaisia juttuja. Ehkä se voisi sillä lailla niin kuin tiivistää, että edelleen ongelmana on se, että sekä vastentahtoinen määräaikainen työ että vastentahtoinen osa-aikatyö keskittyy naisille. Ja sitten niin kuin mä sanoin, niin määräaikaisen työn osuus ei ole muuttunut miksikään. Osa-aikatyö taas on jonkin verran yleistynyt ja se yleistyminen koskee ennen kaikkea naisia sitten jo eläkeikään ehtineet. Osa-aikainen työ taas on jonkin verran yleistynyt. Eli vaikka työn suhteen koetaan epävarmuutta, niin isoja muutoksia ei ilmeisesti vielä Suomen tilastoissa näy. Silti Tilastokeskuksen mukaan osa-aikatyöhön ajaudutaan nyt jonkin verran aiempaa useammin vastentahtoisesti. Eli siksi, että koko aikatyötä ei vaan ole tarjolla. Mutta Sini ei kuulu siihen porukkaan, vaan hän on enemmänkin itsensä työllistäjä. Niin mua kiinnostaa se, että kuinka paljon massia tuollaisella tube-hommalla voi tehdä. No se vähän riippuu esim. Jos sä julkaiset tosi usein videoita ja jos sä laitat niihin tosi paljon mainoksia, niin tietenkin sä teet enemmän rahaa. Mutta keskimäärin se YouTubesta saat vaan mainosrahaa vähän niinku sellaista niinku pikkuhiluja verrattuna niihin rahoihin, mitä saa, kun tekee jotain mainosdiilejä brändien kanssa. Tää itsensä työllistäminen on varmasti monelle tosi jees juttu ja Sinikin on selvästi valinnut sen itse. Siinäkin jengissä on toki jonkin verran niitä, jotka on ajautunut tuohon tilanteeseen olosuhteiden pakosta. Esimerkiksi siksi, että palkkatyötä ei ole vaan riittänyt. Tilastokeskus tutki tätäkin tuossa muutama vuosi sitten ja ainakin silloin 2013 tilanne oli se, että noin viidennes kaikista Suomen itsensä työllistäjistä oli siinä tilanteessa tavallaan olosuhteiden pakosta. Mutta kuinka paljon sä niinku teet tunteina duunipäivässä? No kun mulla ei sinällä ole mitään sellaista keskiarvoa, kun mä saatan joskus, että mä en tee tavallaan mitään koko päivänä ja sit joskus mä voin tehdä silleen 18 tuntia putkeen, varsinkin jos joku oikein inspiraatio syttyy. Hellure ja hapan imeillä kastike. Nämä YouTube-julkikset on tietysti asia erikseen, mutta onko ihmisten elanto tulossa entistä enemmän erilaisista netin palveluista ja äpeistä? Tilastokeskus on selvittänyt sitäkin erilaisten digitaalisten alustojen, niin kuin Airbnbin, Uberin tai nettimyynnin kautta vähintään neljäsosan tuloistaan oli viime vuonna hankkinut noin 0,3% suomalaisista. Ei kuulosta kovin isolta jengiltä vielä. Kuvaamassa FOMOa. Mä olen siinä nyt niin kuin tällaisena niin kuin haastateltavana. Niin. Mä ajattelin, että siinä joutuu varmaan kuvaamaan ton videon uusiksi, koska eihän tossa pysty keskittymään, kun joku katsoo vierestä. Ja niin se kuvaski. Sori. Koska yrittäjän pitää panostaa tuotannon välineisiin, niin me lähdettiin hakemaan uutta videokameraa ja mikkiä Sinille. Mutta mun kamerassa on automaattitarkennusta, niin mua alkaa vähän kyllästyttää. Tässä kohtaa mä tajusin, että mä väännän jossain palkkaduunissa aamusta iltaan näitä videoita, kun taas Sini saa tehdä samaa työtä himasta ihan mitä se haluu. Mä kuljen kyselemässä ihmisiltä tyhmiä ja Sini, no se saa vastailla, kun siltä kysellään tyhmiä. Niinku järkkärihommat. Tää on se.
tarvitsis mä nyt jonottaa? Eikö se voi sanoa noille, että hei, et tiedä kuka mä oon? Vaikka työ voikin olla jonkinlaisessa muutoksessa, niin ei se kaikkien kohdalla mitenkään ahdistava asia oo. Mut sun aikaa me ollaan vaan tuhlattu ja sä oot varmaan jotain tonne ja köyhempikin. Jotakuinkin. Joo, no mut hei kiitos tästä. Moi. Voisko munkin pitänyt alkaa vaan somestaraksi? Mutta me ollaan Sami menossa samaa suuntaan. Eiks? Että sellaista oli. Tämä oli tosiaan vaan katsaus näihin suomalaisen työelämän tilastollisen näkyviin muutoksiin tästä viime vuosilta. Vaikka nuo tilastot ei näköjään osoita mitään järisyttävää muutosta vielä, niin se ei tietenkään tarkoita sitä, etteikö se epävarmuus töissä olisi iso asia sellaiselle ihmiselle, jota se koskettaa. Lisäksi tähän, että kuinka isoilta tai pieniltä nämä muutokset vaikuttaa, niin siihen vaikuttaa myös se, että kuinka pitkällä aikavälillä niitä vertailuja sitten tekee. Esimerkiksi vähän aika sitten vakitöitä saattoi olla paljon enemmän kuin nyt, mutta sitten taas jos menee vuosikymmeniä ja vuosikymmeniä taaksepäin, niin se tilanne saattoikin muistuttaa silloin enemmän nykyhetkeä. Ja ennen kuin kukaan pääsee kommenteissa sanomaan, niin tähän työelämän muutokseenhan tietysti vaikuttaa isosti kaiken maailman robotit ja koneäly. Mutta ne on niin iso aihe, että niistä pitää kysellä sitten ihan omassa videossaan. Varmaan aika pian. Ei ehkä ensi viikolla, mutta sitten joskus myöhemmin. Tai kohta. Voi olla nopeastikin. Niin tähän loppuun mä aina sanon, että näitä videoita tulee aina nyt tiistaisin. Näitä videoita. Tänne kanavalle tulee myös ilmastouutiset. Jaakko Keson videoita ja sitten sellainen No Fucks Given. Seuratkaa ja tilatkaa. Mitä täällä sanotaan? Tilatkaa. Tilatkaa tämä kanava. Ja kattokaa näitä videoita. Tästä on soittolista siinä. Ja kattokaa FOMO Live tiistaisin kello 9 TV2 Areenasta.